tälle lauantaisia aina kiva käydä tuolla yliopistolla syömässä, kun silloin siellä ei tarvi yhtään jonottaa. Ja siellä on muutenkin niin rauhallista, ei tarvi kuunnella sitä kauheata melua. Mut siis minä hankin uuden kameran. Tää on Canon Powershot G7X. Ja tykkään tästä kyllä kovasti. Minä tilasin tän... Ui saatana, mikä ampiainen. Mie tilasin tää aluksi vaan niinku videobloggaamista varten, mut mie huomasin, että se onkin tosi hyvä, että niinku valokuvaus, kaikki toiminnot, niin mie tunkin käyttää tätä nyt niinku valokuvauskamerana. Ja syy, miksi mie käytän tätä videobloggaamista, on se, että tässä on tosi huono mikki. Ja toinen syy on se, että se on liian tarkka kamera. Myös tuntuu, että kaikki pienimmätkin ihohuokoset näkyy, kun mie kuvaan tällä, niin sekin on se toinen syy, miksi mie en haluu kuvata tällä uudella. Mie toivon, ettei kukaan tällä hetkellä näe miuta, koska tää näyttää tosi tyhmältä, kun me on tälleen kahden kameran. Mie on niin onnellinen, että kesä tulee. Kesä tekee minut erittäin onnelliseksi. Apua. Mene pois. Mie kävin tossa mun lähikaupassa. Tuore taateleita, nuudeleita ja 2 pakettia kikherneitä. Ette ikinä arvaa, kuka nukkuu just 3 tunnin päikkärit. Aha. Mun piti vaan hetkeksi käydä tähän sängylle. Sitten mä laitoin silmät kiinni. Ja sitten mä nukahin. Ja nyt mulla on ihan sellainen olo, että mä olisin jollain toisella planeetalla. Tää on kyllä paras lauantai ikinä. Mun piti mennä tänään vielä yhdelle kaverille. Mummo soittaa. Moi. No moikka, no mitä kuuluu? No milloin tänne vetut? En tiedä yhtään. Onko se lämmin? Täällä on niin kylmä, että... Niin sä täytät nyt kesäkuun 15. päivä 22. Voi voi, kun ois noin nuori. Voi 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 voi. Se on vielä 50 vuoden päästäkään näin vanha kuin minä nyt. Mutta se siitä, ei muuta kuin moikka. Joo, moikka. No, kaikkea hyvää. Joo. Soittele mummolle. Soittele. Juu, moi. Kiva, moi moi. Moi moi. Se on kauheat, kun mummo soittaa. Tai siis ei se ole kauheat, että mummo soittaa, mutta se on kauheat, kun mummo soittaa. Ja kun se alkaa lopettaa puhelu, niin se lopettaa sitä puhelua varmaan 15 minuuttia. Saa aina aloittaa 6 puheenaiheen. Nyt minä syön pinaattista kanakastiketta raijuuston kanssa. Ja sit mä teen jotain kivaa, koska mien voi loppupäivän vaan maata ja olla. Mie en enää ikinä nuku päikkäreitä. Jos te näette mun ikinä nukkuvan päikkäreitä, niin mie tiiä.